pelaamista. Tuutteko te syömään? Tässä reenattiin. You boys look like a weird heavy metal band. Yes, we are band. Annoin sille meidän demo. Päästään jätkät vielä festareille. Tää. Lähtisitkö joku päivä minun kanssa vaikka kahville? No kyllä mulla aina kahvit maistuu. Jätä se tyttö rauha. Hoida jatkossa noin rehuostokset jostain muualta. Kato, mä oon saanut pehmitellä tätä muijaa jo niin pitkään, että sinä et tuu pilaamaan sitä. Arvaa mitä? No? Turolla ja sen bändillä on keikka Norjassa. Koko kylä on ihan sekaisin. Hattua kouluun. I am sorry we have no room for you in this year's festival. Ja heitä se pamppu takas. Tää on mennyt ihan päin helvettiä. Ihan sama, minä ainakin lähden sinne Norjaan soittamaan. Vaikka onko te perkele arkussa? Mitä? Tynkky, kuoliko se taas? Mitä musaa te vajakit oikeastaan soitatte edes? Sinfonista postapokalyptista Randy Grinding Christ Abusing Extreme Sotapakanna Fennuskandi Metallia. Se olisi taas ysissä kolemaisella paskat housussa. Taas? Taas.